ohjelmaa. Mitäs me tänään tehdään? Tää on hiljainen tää. Selitä sinne. No, tässä on itse asiassa semmonen homma, että siis mä lähtin siitä, että siitä lähettä, että tähän tullaan. Ja no tässä nyt itse asiassa niin kuin näkee, niin tämä tilannehan ei välttämättä ihan suorilta niin korreloi sitä lähtöhommaa. Että tässähän niin kuin on tehty juttuja ja juotu kaljaa ja kaljaa on ollut rapulakki. Ja tässä näkyy sitten se lopputulos. Okei. Ja tästähän se vaan jatkuu sitten. Tämä projekti meillä on. Niin siis kalja vai mikä? Niin. Niin. Hyvä. Sieltä lyöt vielä kerran. Jäi vähän jäi siitä. Joo, tuolta jäi vähän. Ota siitä vielä. Kaikkialta jää. Jake! Varo sormi. Jake! Varo sormi.